No niin, morjosta rakkaat konkelot. Nyt ollaan luonnonsuojelualueella ja katsotaan tässä luonnonsuojelu Tuho 2. Eli tässähän minä viimeksi kun kuvasin, niin vein polkupyörällä niitä sieniä hakemaan. Otetaan tähän se pätkä. No niin, päästiin mehtään. Ja vanha sanonta on, että kävele oisit jo perillä. Ja tämmönen se nyt on. Eli nythän täällä on vaan puuta joka paikka ristronkelillaan. Kävän nopeasti, minulla on tuolla koira autossa, kun se ei suostunut jäämään pihaan. Enkä polkupyörällä jaksanut tällä kertaa tulla, niin kävän nopsaan tässä kahtomassa. Eli niin kuin näkyy, niin aika paljon puuta on mennyt tässä nurin. Ja täällä on siis tosiaan niin ihan kauhea ryljanssi. Niin tässä kohdalla vielä näkyy, niin tässä näkyy tosiaan, että tää on luonnonsuojelualue. Mut siitä huolimatta niin täällä tapahtuu melkoinen sotku. Minäpä nopeasti itteni huitasen tuonne mäen päälle, niin katsotaan mitä siellä on jälkiä. Se on aika tyypillistä, kun meikä lähtee tekemään jotain, niin se ei vaan onnistu. Mutta tuo nyt oli jo ihan yllätys, että muovipussikin tippuu taskusta kajelloa polkupyörällä. Mut siellä niitä ois. Joo, ei tää juokseminen ei oo minun juttu. Täällä näkyy vielä itetty puita makkoilemaan tänne. Ja tuho ei kun jatkuu. Hittolainen. Juoksin tänne ylämäkkeen kiireellä, että kerkiin kuvata ennen kuin koira hermostuu autossa. Mutta eihän tälleen huonosydämiselle ja paskakuntoiselle oikein sovi tämä. Siellä on iso mäntynuri. Mutta tämmönen tää niinku tällä harjun päällä on tää tuho. Siellä on kokonaisuudessaan mehtänuri, niinku täälläkin. Kaikki mehtä on mennyt ihan pitkälle. Täällä on osittain tosiaan korjattu näitä puita. Hirmu paljon on edelleen kaatuneita täällä. Ja tämä tosiaan jatkuu. Siinä on pitkä mänty pitkällä ja puut on konkelossa. Ja tiellähän se vasta rytinä on vielä. Ei täällä ole edes käyty korjaamassa näitä. Eli täällä on edelleen kaikki puut pitkällä. Ja siinä on luonnonsuojelualueen merkki. Ja tätä näkymää on koko Niemenkärki. Ei näy tuolla kun muutama koivu on pystyssä. Tää oli sankkaa mehtää aikaisemmin. Tähänkin minulla on tuo filmin pätkä siitä, kun oli siellä sienessä ja katsoin, että miten nätit maisemat. Laitetaan se tähän väliin. Ryllit. Mut nyt näyttää siltä, että ne on kerätty pois. Mutta maisemat on kauniit. Jos ei muuta päästä nauttimaan tällä nyt, niin sienisaalista tai mustikoista, niin ainakin maisemista.
Ja tämän näköinen se nyt on. Sama kohta. Eli kyllä se aika kovasti veti tuossa. Siellä on ylhäältä katkenneita puita ja täällä on vielä ihan hirvittävä määrä puita. Mut metsäkoneet on lähtenyt poikkeen. Semmonen. Joo, eli melko kokonaisvaltainen rysähys se oli. Ja täällä on tosiaan metsäkoneet ollut nyt reilun viikon. Ja nyt on pois lähtenyt. Ja eikä nyt oo saanut kuin pienen osan tuosta alueesta putsattuun. Kyllä. Se oli se tuuli, mikä tuuli tuossa, niin me voisin tähän laittaa kartan siitä alueesta, kun se lähti tuolta Pölkkysalmen puolelta, toiselta puolelta ja pyyhkäs tämän Hiekkaniemen kärjen. Siitä jatko tuonne Puhokseen, missä oli se vanha navetta. Ja siitä jatko tuonne Rääkkylään kohti Hammaslahteen. Niin kuulemma Piranniemen kohdalla ainakin niin on ihan järkyttävästi ollut kans metsätuhoja. Tuhoja tosiaan. Mutta kylläpä nyt puuskuttaa. Ei oo kaikki kohilla. Että jos tämmönen liikunta puuskuttaa, niin pitäisi varmaan lähteä tutkituttamaan syvään ja jotain muuta. Joo. Mutta tämmönen tosiaan, niin pitää käydä vielä joku kerta pyörähtämässä sitä rantalenkkiä pitkin, rantaviivaa pitkin ja käydä se niemen kärki kahtomassa kanssa. Sitä ei ole todellakaan vielä millään tavalla putsattu sitä niemen kärkkeä, koska tää pysähtyi tämä metsäkoneen jäljet ja tää raivaus tuohon, mihin mie pysähdyn kanssa, nousin kahtomaan. Niin siitä eteenpäin on todella sakeasti vielä mänty ja koivu ristikkäin. Eli viime viikon sunnuntaina siellä käytiin kävelemässä ja katsottiin, että onpas melkoista jälkeen. Niin kuin tuli vähän kommenttia, että ei perkele saa mennä, jos on puut konkelossaan, tuon kokoiset puut, niin siinä pikkuinen tuulivirekkääpi, niin saattaa olla niskassa. Ja niitä puita ei oteta koppia ollenkaan. Mutta lähinnä tää oli vaan tää juttu siitä, että miten silmänräppäyksessä voi tämmönen luonnonsuojelualue niin kuin mennä täysin pilalle. Ihan täysin pilalle, että tästä ei käytännössä niin ei paljon jäänyt mitään. Seuraava 60 vuotta tämä luonnonsuojelualue on taputeltu ja tiellä ei hirveästi ole niin kuin maisema-arvoa eikä tämmöistä luonnossa liikkumisarvoa. Että tää on ihan järkyttävän pilalla. Joo. Kun se tosiaan se luonnonsuojelualue alkaa heti tästä tienlaajasta. Ja se on koko matkan tuonne. Ja tämä kohta on niinku, ei jos mitään. No tuossa männöö tietysti ajokoneen ja tuon harvesterin jäljet mennyt, että ne kävi tuolla rannassa todennäköisesti hakemassa ja kaatamassa niitä puita, että onhan se niinku se ensimmäiset tuhojäljet siellä rannassa niin oli tuolla sen Suolammen toisella puolella, mistä mietin, että täällä on tehty ympäristörikos, että on kaavettu puita luonnonsuojelualueelta. Mutta on meillä puuta. Siinä on kuule kovasti kaiken näköistä. Iso mänty ja kuusta ja kaikkea. No ei tässä kuusta ole, kun mäntyhän nää tietenkin on. Mutta paljon on joka tapauksessa. Kyllä, eipä mitään. Mie pistän auton käännä ympäri ja lähden takaisin kotiin, niin mulla on
pihassa on hirveästi hommia. Syksyhommat jatkuu ja vaimo keksii koko ajan lisää. Hyvä, ei mitään muuta kuin kiitoksia kun katoitte ja erittäin hyvää tulevaa viikonloppua, palataan asiaan. Morjens!